Äsken tuolla salissa puhuttiin siitä, että hyvä veronmaksaja on myös vastuullinen sosiaalisesti. Mitä tarkoittaa, että suomalaiset ravintolat on hyviä veronmaksajia? Miten me ollaan vastuullisia siinä? No kyllä suomalaiset ravintolat on ihan Euroopan huipulla siinä, kuinka paljon arvonlisäveroja ja esimerkiksi sitten ansiotuloveroja ja sitten valmisteveroja tilittää valtiolle. Eli me ollaan siinä mielessä, se on sitä oikeaa vastuullisuutta ja sillä tavalla autetaan pitämään yhteiskunnan rattaat pyörimässä. Monissa muissa maissa veronmaksumoraali on huomattavasti huonompi, mutta totta kai se näkyy asiakkaalle sitten halvempina hintoina, mutta ei se ole vastuullista toimintaa. Niin, eli meille pitäisi olla iloisia siitä, että me tuetaan tällä lailla yhteiskuntaa, että käydään ravintoloissa. No ehdottomasti tietysti suomalaisten pitäisi miettiä, kun aika paljon sosiaalisessa mediassakin keskustellaan siitä, että oli jossakin toisessa maassa ja siellä maksoi kahvikuppi ton verran ja pizza ton verran, miten Suomessa se voi maksaa noin paljon, niin jokainen voi miettiä, että jos puhutaan eurooppalaisesta matkailusta, niin kyllä meidän kustannukset suurin piirtein kustannusrakenne on sama. Joitakin eroja on, verot on pienempiä ja muita, mutta ei hintaerot voi niin suuria olla. Että kyllä se yleensä kilpailutuu siitä, että maksetaan työntekijöille palkat pimeänä, ei huolehdita heidän sosiaaliturvasta eikä eläkkeistä ja sitten tämä valtion olemaan näppiä verotuloina. Että tämä on sellainen yksi valtti, tätä on vaikea niin kuin markkinoida asiakkaille, mutta se on sellainen, mä toivon, että niin kuin suomalaiset ymmärtäisivät sen, että vastuullinen toiminta maksaa. No sitten nykyään me puhutaan sosiaalisesta vastuusta. Tämähän on aika uusi asia, niin miten paljon se näkyy ravintola-alalla? No kyllä varmaan se on yksi semmoinen niin kuin nouseva asia ja varsinkin tuo vastuu niin kuin työntekijöitä kohtaan, että millä tavalla työntekijöitä käsitellään ja totta kai myöskin se koko häirintäkysymykset sekä asiakkaiden suhteet ja työntekijöiden suhteet. Kyllä sillä on iso merkitys ja kun ikäluokat pienenee, niin yhä suurempi merkitys sillä, että meidän täytyy kohdella asiakkaita totta kai inhimillisesti ja työntekijöitä myöskin, ja myöskin työntekijöitä ottaa huomioon työntekijöiden vaihtelevia olosuhteita ja luoda hyvät työskentelyolosuhteet ja noudattaa työehtosopimuksia ja työlainsäädäntöä kaikkiin työntekijöihin. No sitten paljon puhutaan nyt tästä, että kun koko ajan tulee vähemmän ihmisiä ravintola-alalle, koska meillä on pienempiä ikäluokkia, ja puhutaan siitä, että millainen meidän työnantajakuva on alana, niin miten me voitaisiin jotenkin parantaa sitä? No kyllä se tietysti on pitkäjänteistä työtä ja tietysti media tekee omaa työtä ja median tehtävänä on kaivaa ongelmia. Ja ne niin kuin positiiviset esimerkit ei nouse sillä tavalla. Mekin nähdään samassa tiedotustoiminnassa, että positiivisia asioita on vaikea saada läpi, kun negatiiviset asiat menee hyvin helposti. Että kyllähän meidän taas, jos verrataan moniin muihin maihin, tehdään hyvää työtä, mutta kyllä paljon on tekemistä. Ja siinä arjessa tekeminen, nuorien työntekijöiden perehdyttäminen, hyvä kohtelu, että ei kuulu huutaminen, maksetaan palkat oikein, annetaan työtunteja ja niin edelleen. Se on monitasotoiminta ja kyllähän valtaosa yrityksistä nyt jo toimii erittäin hyvin. Totta kai sitten tulee vasta tämmöisiä yksittäistapauksia, jossa on tilanne toisenlainen ja sitten osa ravintoloistahan on kokonaan tämän niin kuin verojärjestelmän ja työsopimusjärjestelmän ulkopuolella ja ne pilaavat tietysti koko alan mainetta. No miten realista se on, että me tarvitaan myös ulkomaalaista työvoimaa tänne kuitenkin sitten alalle näiden kotimaisten ihmisten lisäksi? Kyllä me työvoimaa saadaan nimenomaan Aasiasta ja muutenkin EU-alueen ulkopuolelta. Että Suomi on yksi maailman rikkaimpia maita. Täällä on hyvät olosuhteet työskennellä, täällä on hyvät olosuhteet perheillä. Et mä en ymmärrä ollenkaan sellaista keskustelua, että miksi joku ei halua tulla Suomeen näihin ilmasto-olosuhteisiin ja muihin. Esimerkiksi intialaisille Suomi tarkoittaa valtavaa elintason nousua, lasten koulutustason parantamista ja monia muita asioita. Et me ehkä ei osata katsoa, niin kuin me pitäisi mennä kauemmas katsoa, miten hieno maa Suomi on. Kiitos Timo Appi. Kiitos.